Itt az a geoma. Meni oman taakkeen ja vihollinen hyppäs haukkoon ja kummatti siinä. Kuoltiin silleen, että se vihollisen ruumis oli siinä mun haarojen välissä sillä jäljessä. Katos siellä muutama kreitti. Kettelistä on vittu tosissanne. Saatana.
Oho! Saatana. Vedetään nää silleen, että ne kuulee mut koko ajan. Oi vitu varmiin. Toi vetää kyllä hyvin toi haulikolo. Kämppä. Ei se äsken kämppä, kun se liikkuu. Mä käyn äkkiin, että... Care package incoming. Hardened sentry deployed.
Hardened sentry deployed.